Hipparilla taas kaikki TCP täällä ja tämä on NHL 17 Franchise Mode, Calgary Flames ja playoffien ensimmäinen kierros. Viime jaksossa tehtiin vielä muutama treidi, itse asiassa taittiin tehdä vaan se yksi treidi meidän puolustuspäähän ja sen treidin ansiosta melkein voisinpa sanoa ja muutaman ketjumuutoksen, niin playoffipaikka loppuviimein sitten napattiin. Me oltiin aika lailla hyvinkin omassa divisioonassa hajuilla playoffipaikasta ja aika selkeästi se napattiin. Ja kuten huomaatte, Edmonton Oilers on meidän vastustaja ensimmäisellä pudotuspelikierroksella. Ja Oilers on meille se bogey team. Se oli viime kaudella pudotti meidät toisella kierroksella. Käydään kurkkaamassa, minkälaisella kokoonpanolla Oilers sinne lähtee. Mä näytän meidän kentälliset. Niihin nyt ei muutoksia oo. Eli Jean Monahan nousi takaisin ykköskenttään Kudro ja Vesalaisen kanssa ja Parkko pudotettiin kakkoskenttään vähän tasapainottamaan näitä kenttiä. Shaw, Bennett, Brower. 4,5 miljoonan Brower on edelleen tuolla kolmoskentässä. Klimchuk pitää paikkansa nelosessa Jankowski ja Glendingin kanssa. Ja puolustuspäähän, jos mennään. Larsson, meidän uusi pakki. Dougie Hamiltonin kanssa ykkösparissa. Ryan Murray, Rasmus Ristolainen palaa playoffeihin pelaavaan kokoonpanoon. Ja sormet ristiin, että pysyy terveenä. Trevor Van Riemsdyk ja Brandon Carlose. Meidän kolmas pari sitten. Ja sit käydään kattoo vastustajaa. Leon Draisaitl, Connor McDavid, Benoit Bouillon on neidän ykköskenttä. Ainakin viime playoffeissa McDavid pystyttiin pitämään täysin pimennossa. Lucic, Nugent Hopkins, Eberle kakkonen, Patrick Maroon, Jean-Gabriel Bajeur ja Jesse Puljujärvi kolmosessa. Zach Asian, Skevior ja Gachiula siellä neloskentässä. Oikeastaan viime kaudesta mun mielestä neloskenttä ainut, mihin on tullut muutoksia. Kaksi kärkikenttää aika lailla samoissa. Ja tää mikä on mielenkiintoista, niin ykköskentässä pelaa kaksi sentteriä. Kieliikö se siitä, että siellä on pieniä loukkaantumishuolia? En tiedä, kun Leon Draisaitl on ykköskentän vasemmassa laidassa. Voi olla. Puolustuksessa Klefblom, Larsson, eli Larssonit vastakkain tänään kaukalossa. Klefblom on aika kova. Russell Sekera selkeästi tommonen kokenut kakkospari. Reinhardt, 79 overallia ja Nurse, 83 siellä. Eli isokokoisia puolustajia, no pois lukien toi Russell. Kaikki muut, ja no oikeastaan tää kakkospari, Chris Russell ja Andrei Sekera, heidän pienempiä puolustajia. Sitten siellä on tommosia 190 100-kiloisia kavereita, kaikki muut. Ja sitten jos katsotaan vielä maalivahti tilanne täältä, meillähän se on selkeä. Cam Talbot, Joseph Lala, samat maalivahit kuin viime vuonna. Meillä on Vasilevski ja Rinne totta kai. Meidän maalivahti kaksikkona siellä. Joten lähdetään simuloimaan ensimmäistä ottelua. Onko täällä jo muissa otteluissa on pelit alkanut. Ducks mennyt 1-0 johtoon, Kingsit mennyt 1-0 johtoon, Islanders 1-0 ja Pittsburgh 1-0. Pittsburgh ja Philadelphia tuntuu pelaavan joka vuosi vastakkain. Mutta lähdetään me simuloimaan 8-kertaisella nämä pari ekaa erää ja sitten 4-kertaisella se viimeinen erää. Toivotaan, että viime vuodesta sisuuntuneena näytetään Edmontonille, mistä Calgary on kotoisin. Ja mennään tästä parista jatkoon. Ensimmäinen erä aika tasa meillä. Ensimmäinen ylivoima. Ei pystytä sitä hyödyntämään. Niin jo niihin ylivoimakenttiin piti tehdä muutoksia. Katsotaan, miten nämä parit ekat matsit menee. Sen mukaan tehdään sieltä Andrei Sekera viiva pommi ensimmäisellä minuutilla toisessa erää. Tekee 1-0, mutta Dougie Hamilton vie meidät, tasoittaa meidät, ja Nugent Hopkins heti siihen johtomaali Oilersille toisen erään puoleen väliin. Me saadaan aika paljon ylivoimaa, mutta ei pystytä hyödyntämään, paitsi että Matthew Tkachuk. Joseph Lala on maalissa. Onko Talbot loukkaantunut?
vai mikä on, että on Lalaa vaihdettu maaliin toiseen erään? Onko mielenkiintoista, meillä on Vasilevski maalissa meillä. Toivotaan, tämä on meille etu, jos Cam Talbot on loukkaantunut, koska Joseph Lalaa ei selkeästikään ole yhtä hyvä maalivahti. Lähdetään kolmanteen erään nelinkertaisella nopeudella. Pystytäänkö me? Edmonton kyllä vie peliä aika selkeästi, laukaukset heille 28-19 tällä hetkellä, mutta taululla lukemat on 2-2. Pystytäänkö raapimaan 3-2 johto tähän erään? Vai pystyykö Joseph Lalaa pitämään Edmontonin pelissä? Nyt vähän tasoittuu nuo laukaukset, mutta kyllä Edmonton selkeästi on kärkkäämpi laukomaan. Hyvin pystytään pelaamaan tarkkaa peliä molemmilta. 4 minuuttia peliaikaa jäljellä. Miten käy? Meneekö jo ensimmäinen ottelu jatkoerään? Siltä näyttää. Minuutti tosi jäljellä. Kaikki voi sattua vielä viimeisillä hetkillä, mutta ei. Jatkoajalle mennään. Tiukkaa taistelua. Lähdetään pelaamaan jatkoaikaa. Nyt meidän pitää olla aloitteellisempi, mutta se ei auta. Jordan Eberle sitten jatkoerän toisella minuutilla, mutta onhan toi Edmontonilla 41 laukausta meidän 29 vastaan. Ai ai ai, Eberle 1+2 oli kaikissa maaleissa mukana. Nugent Hopkins samat tehot, Matthew Tkachuk meidän ainukainen tuolla, mutta toi kakkoskenttä on aika kovaa noilla. Hyvät tehot niille siellä. Katsotaan meidän tilastoja vähän. Me päästiin ylivoimaa aika paljon pelaamaan. Nyt siellä on Atkinson Parkkova ainakin plussalla. Mutta sitten taas Goodrow miinuksella, Hamilton vaikka teki maalin, niin miinuksella, eli 2 maalin ajaa ollut jäällä. Larsson, Monahan, Ristolainen plus minus nolla pelasi ihan hyvän pelin. Ei mitenkään niinku mairitteleva toi ottelu meidän kannalta. Jos katsotaan, niin Vasilevski 41, no Vasilevski pelasi hyvän pelin maalissa, ei voi syyttää. Ei voi syyttää 41 laukausta, 38 torjuntaa, 2.9 tuo keskiarvo päästettyissä maaleissa. Ei jotenkin päästy vaan itse niin hyvin paikoilleen. Mutta ei heitetä kirvestä kaivoon ensimmäisen ottelun jälkeen. Lähdetään seuraavaan koitokseen. Seuraavaan koitokseen ja edelleen sieltä 8-kertaisella. Nyt melkein tämä ottelu on semmoinen, että tätä ei saa hävitä, jos meinataan taistella lähellekään jatkopaikasta Edmontonille heti ylivoima siihen, mutta eivät onneksi saa. Edmonton ottaa edelleen hallinnan pelistä 12-4 laukaukset, kun 3 minuuttia peli ensimmäistä erää jäljellä, mutta Johnny Goodrow, Johnny Hockey, kun minuutti jäljellä erää. Pukukoppimaali, Cam Talbot ei ole loukkaantuneena, vaan on siellä maalilla. En tiedä, miksi Joseph Lalaa siellä sitten toiseen erään viime ottelussa vaihdettiin. Mutta Johnny Goodrow vie meidät 1-0 johtoon. Nyt kun pystytään pitämään tää, meillä 6 laukausta, mutta se ei haittaa. Cam Atkinson, 3 minuuttia toista erää takana ja vie meidät 2-0 johtoon. Bajeur sitten kaventaa 13-13 ajassa. Pystytäänkö jälleen ylivoimalla? Kyllä, Rasmus Ristolaisen viivapommin puhuu 3-1. Nyt tähän toisen erään loppuun vielä 4-1 maali, niin peli alkaa näyttää selvältä. Nyt tasoittuu selkeästi laukaukset myöskin, me saadaan pelistä pikkasen kiinni pyöritystä sinne Edmontonin päätyyn, mutta se ei tuota tulosta. 3-1 ja viimeiseen erään tasainen matsi. Nyt kun pystytään se 4-1 maali ottamaan tohon, niin mä luulen, että se katkaisee sen kamelin selän ja sieltä se tulee Christian Vesalainen ylivoimalla ja meidän ylivoima sen kun vaan jatkuu. Ei pystytä toista tekemään siihen. Alivoima toimii, Edmonton ei pääse peliin mukaan ja 4-1 taululla peli näyttää selvältä, mutta ei nuolasta ennen kuin tipahtaa. Viime playoffi toisella kierroksella se nähtiin siinä yhdessä ottelussa, missä Edmonton tuli ja teki 3 maalia viimeiseen 3 minuuttiin. Ei kun 2 maalia viimeiseen 3 minuuttia. Sieltä tulee kavennus, Kajula kaventaa. Nyt ei saa antaa enää tähän maalia, eikä me sitä anneta, vaan kavennetaan tai tasoitetaan otteluvoitot yhteen hienolla 4-2 voitolla. Katsotaan 3 tähteä, siellä pitäisi olla meidän pelaaja Vasilevski. 31 torjuntaa, 2 päästettyä maalia.
Johnny Hockey 1+1, Kristian Vesalainen 1+1, eli meidän ykköskenttä alkaa heräilemään pikkuhiljaa tähän playoff kevääseen. Atkinsonilla hyvää 2 pisteen peli myöskin, niin kuin Parkovillakin, Goodrowlla. Hamilton syöttää 1 maalin, Monahan 1 maalin. Larsson 2 maalin ajaa ja hän kentälle ja Hamilton myöskin, se on vähän huolestuttava merkki, siellä ottaa 3. kenttä myös miinuksia. Vesalaiselta hyvä peli 16 minuuttiin 2 pistettä. Ja totta kai Vasilevski viimeisenä lukkona pystyy pitämään meidät taistelussa jatkopaikasta ja lähdetään simuloimaan heti seuraavaan otteluun. Pikkusen alkaa kurkkua myöskin kuivaa täällä. Moottoriturpa niin kiihkeästi on pelissä mukana. Pistetään vielä paussille. Tuosta otetaan se 8-kertainen nopeus tonne ja maalit siihen. Edmontonin kotiottelulla jatkuu nää karkelot. Sieltä se tulee Kleplum viimalta, mutta Cam Talbot ei pysty estämään Johnny Goodrowta tasoittamasta tätä matchia. Johnny Hockey on herännyt tähän playoff-kevääseen ihan selkeästi erilaisella intensiteetillä ja asenteella kuin viime vuonna, missä oli aika näkymätön. Ensimmäisen erän jälkeen aika tasainen matsi, laukaukset meille 11-10 ja 1-1 tilanne tauolla. Pystytäänkö toiseen erään kääntämään, ottamaan hallintaa tästä ottelusta? Kyllä, Cam Atkinson, eli kakkoskentän maalitykki sieltä vie meidät 2-1 johtoa. Eli nyt on Johnny Goodrow ja Cam Atkinson molemmat maaliputkessa 2 peräkkäiseen otteluun, molemmat iskeneet maalia. Pystytään pitämään Edmontonia varpaillaan 3. erään, mutta se tiedetään, että Oilers on semmoinen joukkue, mikä ei luovuta näissä matseissa, ei alkuunkaan. Meidän tulee olla hereillä. Nyt ylivoimalla olisi ollut hyvä paikka ratkaista, pitkä ylivoima, ei saatu maalia. Kostautuuko se tässä 3. erän toisella puoliskolla? Aika tasaisissa merkeissä ottelu jatkuu eteenpäin. 7 minuuttia hivennettelee pelikello. Edmontonilla pitkä ylivoima myöskin, mutta meidän alivoima on ollut aika rautainen näissä pudotuspeleissä, eikä ole esittänytkään hiipumisen merkkejä, vaan on pystynyt tilkitsemään meidän puolustuksen ja tuoko sen voiton? Kyllä, Barkov. Sasha Barkov vielä tyhjiin, mutta sieltä Draisaitl vielä pystyi nostamaan maalin päähän Edmontonin. Ja tämä kuvastaa sitä, että Edmonton ei vaan luovuta näissä peleissä. Mutta jälleen kerran Cam Talbot oli heidän ykköspelaaja, Sasha Barkov voittomaali ja Vasilevski kans 30 torjuntaa, 2 päästettyä maalia. Aika lailla tasan taas tilastot kaikin puolin, mutta se mikä on tärkeää, niin me otetaan 2-1 johtoottelusarjassa. Ja pystytään se meidän ensimmäisen ottelun nukahus kääntämään tässä ja pitämään se tavallaan kotietu meillä. Lähdetään katsomaan seuraavaa matsia edelleen tuolta. Maalit vaan ja 8-kertainen. Nyt toinen ottelu Edmontonin kotiareenalla. Ja pystyttäisikö heti alkuun? Ei pystytä heti alkuun ottamaan johtoa. Meille tarjottiin paikka, mutta Andrew Shaw, joka viime keväänä pelasi hyvän playoff-kevään, oli meidän kärkipelaajia. Silloin taisi olla meidän parhaita pistemiehiäkin pudotuspeleissä. Nyt tekee maalin. Ja ensimmäisen erän jälkeen meillä 1-0 johto. Siihen ylivoimalla olisi ollut nannaa tähän se 2-0. Mutta se ei haittaa. Sasha Barkov vie meidät kumminkin johtoon. Ja Martin Jankowski, vaan mikä tuo etunimi nyt oli, vie meidät 3-0 johtoon. Aika pienestä kulmasta toi maali. Aika mielenkiintoista. 5 minuuttia jäljellä toista erää. Pystytäänkö ratkaisemaan tämä matsi tähän erään? Ei edelleenkään nuolasta viime keväästä oppineena. Ei julisteta meitä voittajaksi, kuten huomaatte. Connor McDavid, joka nostaa tasoaan sitten, kun sitä kapteenilta vaaditaan. Meille jälleen pitkä ylivoima. Ei pystytä. 5-3 siihen meille tarjotaan sitä maalintekopaikkaa, mutta Edmonton kestää, kun 10 minuuttia jäljellä taululla, kumminkin 3-1, jälleen meille ylivoima, come on guys, nyt se neljäs maali olisi tarvittu tohon.
30-17 laukaukset. Peli on meillä täysin hallussa, mutta kun ei maalia pystytä tekemään, niin se yleensä tietää sitä, että vastustaja saa extra boostia siitä ja tulee hurrikaanin lailla viimeisiin hetkiin, mutta se ei auta. Se ei auta, vaan me viedään 3-1 voitto, kolmas peräkkäinen voitto meille. Ja ollaan voiton päässä jatkopaikasta. Ristolaiselle 2 syöttöä, 2 taklausta. Andrew Shaw 1 maali, 5 taklausta. Ja Andrei Vasilevski, jota on parjattu ja haukuttu, että ei ole mihinkään kaverista. 19 torjuntaa ja 1 päästetty maali, vaan 95 torjuntaprosentti. Aivan jäätävä matsi sieltä Vasilevskillä myöskin. Ja sit päästään kotikentälle päästään katkaisemaan tätä ensimmäistä kierrosta. Allekirjoittanutkin joutuu hörppäämään ja juomaan lisää peliin. Lisää kehiin, kurkkua kuivaa niimaan pirusti ja pulssi alkaa nousta. Huitelee siellä jo aika korkealta, mutta Sam Bennettiä se ei haittaa. Ensimmäisellä minuutilla ohi Cam Talbotin jälleen pienestä kulmasta ja 1-0 meille. 1-0 meille, tämä antaa hyvät mahdollisuudet tähän matsiin. Hyvät mahdollisuudet tähän otteluun ja mennä jatkoon tästä parista. Ylivoimalla pystyttäisikö 2-0 viemään ottelu? Ei. Ja Leon Draisaitl, joka on ottanut paikkansa sieltä Edmontonin ykköskentästä, tasoittaa viimeisillä sekunneilla ensimmäisestä erästä. Peli on tasan, vedot on tasan. 2 erää vielä jäljellä tätä jännitysnäytelmää. Miten käy? Jankowski, joka on pelannut hyviä playoff-otteluita monta vuotta, vie meidät johtoon, mutta Nurse tasoittaa. Ja Edmontonilla ylivoima nyt ei saa päästää Edmontonia tästä toisessa erässä niskan päälle. Pidetään vaikka ennemmin tasoissa mielellään, totta kai otetaan vielä se johto. Ja kyllä, Sean Monahan ykköskentän raataja, ykköskentän pelintekijä vie meidät 3-2 johtoon. Ja sitten se viimeinen puristus, sitten se viimeinen erä. Toivon mukaan se on viimeinen erä tätä ottelusarjaa. Siihen ylivoimalla 4-2, niin se olisi jo pienoinen kamelin selän katkaisija, mutta ei pystytä Edmontonilla ylivoima. Meidän alivoima kestää tämän pitkän uuvutustaistelun. 12 minuuttia peliä jäljellä. Pystytäänkö ratkaisemaan ylivoimalla? Kuka on se sankari, jolle se viitta laskeutuu? Se on Christian Vesalainen. 4-2 tauluun, 9.33 tuossa ajassa peliä jäljellä. Mutta Milan Lucic tuo vielä 5 minuuttia taulussa Edmontonin maalin päähän. Edmonton ei ikinä luovuta näissä peleissä. Se on nähty niin monessa ottelussa aiemminkin, minuutti jäljellä. Tuleeko 15 sekuntia? Ei tule! Me saadaan meidän revanssi. Me syötetään sitä karvasta kalkkia. Katkeraa karvasta kalkkia Edmontonille. Sean Monahan 1+1, 3 taklausta. Christian Vesalaiselle voittomaali 3 taklauksen kerran. Ja Johnny Gaudreau, Johnny Hockey, meidän ykköskenttä. 2 syöttöä siihen. Ykköskenttä on herännyt. Ykköskenttä vie meidät voittoon. Viimeisellä lukkonaan tietenkin siellä Andrei Vasilevski meidän maalissa. Parkkovikin pelaa hyvää peliä. Atkinson ottaa miinuksia, meidän kakkoskentälle miinukset. Glending toinen, Jankowski myöskin, vaikka maalin pystyi tekemään, niin -1. Se tietää sitä, että neloskenttä on ollut 2 maalin aikana jäällä. Ja ykköskenttä 1 maalin aikana. Mites maalivahit? Paljon siellä on Vasilevskillä. 31 laukausta, 28 torjuntaa, 90 torjuntaprosentti, 3 päästettyä maalia. Vaikka 3 meni selän taakse, niin jatkopaikka silti sieltä otteluparista tulee. Mites muissa otteluissa ei ole kerätty yhtään kahtoa? Me oltiin toinen joukkue vasta, joka ratkaisi jatkopaikan. New York Islanders oli toinen, Torontoa vastaan 4-1. Mihinkä menee seuraavat jatkopaikat? Sieltä Ottawa ratkaisee oman pelinsä. Rangers on pudottamassa Capitalsia ja Pittsburgh Philadelphiaa. Chicago pystyy kampeamaan Game 7, Anaheim, Vancouver myöskin. Pittsburgh menee jatkoon ja St. Louis menee Minnesotaa vastaan myöskin. Ja Rangers pudottaa Capitalsin jatkosta. Miten
miten viimeiset pudotuspeliottelut. Anaheim häviää ja kuka oli se toinen? Philadelphia häviää. Eli Calgary, Vancouver, St. Louis, Los Angeles Kings, Ottawa Senators, New York Islanders ja Pittsburgh. Penguins kohtaa New York Rangersin. Mennään sitten katsoa vähän pelaajatilastoja. Pelaajatilastoja tänne playoffien osalta. Meidän paras pistemies viiteen peliin Sasha Barkov 6 pinnaa. Cam Atkinson, Sean Monahan, Christian Vesalainen, Johnny Gaudreau 5. Eli piste per peli tahtia meidän kaksi kärkikenttää pelaa. Hamilton Ristolainen siellä myöskin hyvin. Tkachuk pikkasen huonommin. Klimchuk, Jankowski, meidän neloskentän pelaajat hyvin myöskin pisteellä. Se mikä on pienoinen pettymys on tuo Jakob Larssonin tehot 5 matsiin, ei pisteen pistettä, mutta ehkä se on enemmänkin se, että Larsson on siellä puolustuksessa luutimassa ja pitää sitä meidän palettia kasassa. Vasilevski on pelannut kaikki meidän ottelut, 5 ottelua, 2,19 päästettyjen maalien keskiarvo, 4 voittoa totta kai, 9,3 torjuntaprosentti, aika hyvä. Mennään sitten tuota sinne kenttäpelaajia ja katsotaan vielä koko liigan osalta pudotuspelien pistepörssin tilanne. Jonathan Toews 9 tehopinnaa, Drew Doughty, Panarin, Kane myöskin 9. Kyle Turris, Nailia Jakubov, John Tavares ja Bobby Ryan siinä 8. Tarasenko, Couturier 7. ja sitten Carlson, Perron, Simmons, Hyman, Evander Kane, Nazer Kadri, Teemu Pulkkinen, Minnesotan pelaaja myöskin 6 pinnassa. Jaden Wards myös. Barbashev on uusi tuttavuus mulle St. Louisin puolelta. Brock Nelson, Islandersin tärkeä pelaaja myöskin. Ja Sasha Barkov 6. Eli Barkov on 3 pisteen päässä tuolta kärkipaikasta, mutta eihän se ole vertailukelpoinen, kun siellä osa joukkueista on 7 matsia pelannut. Meillä vasta ollaan 5 pelattu, mutta se on meidän etu ehdottomasti. Mutta tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Katsotaan, simuloidaan seuraavaan playoff-koitokseen ja se sitten seuraavassa videossa. Mutta se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!